Morjesta, hei, mulla on superhyviä uutisia, nimittäin takoviikon täällä. Ja tämän viikon aikana takopelistä kaikki takot on vaan euro 50, joten kannattaa ehdottomasti tulla tänne ja nauttimaan ihanista takoista. Ja hei, piti sanoa vielä se, että tämän viikon kohokohta on ehdottomasti 40. eli tulevana tiistaina, nimittäin silloin jaetaan takopelissä ilmaisia Grants-takoja tällä koodilla. Ilmaisia. Miten tämä voi olla mahdollista? Tadaa!